riippuu tämän nuoren nokkasiilin viimeisestä heitosta. Hän tarvitsee vähintään 4 pistettä voittaakseen. Pystyykö hän siihen? Saako hän 4? Yleisö on varpaillaan. Koita jo päästä eteenpäin. Vielä meni. 3 kookospähkinää ei ole 4. Katso! Au! He onnistuivat! He pystyivät mahdottomaan! Sonicin ja Knucklesin joukkue voittivat Knucklesin ja Sonicin joukkueen! Hetkinen nyt. Pelasitte itseänne vastaan. Ei, etkö kuuntele? Me voitettiin Sonic ja Knuckles! Ja siitä saitte Sonic ja Knuckles! Katsokaa jyrsijät, valmistautukaa kohtaamaan suurin ja tuhoavin voima, joka on kohdannut yhtäkään maailmaa ikinä ennen. Se tulee ihan kohta, rupatelkaa hetki. Tuhonne on tulossa, vannon sen. Nyt se tulee.